Niin, nyt on sitten tammikuun viimeinen päivä. Valtteri-myrskystä on selvitty. Mun ääni ei ole vielä oikein kunnollinen. Taas kun Virjalla rupesi puhumaan, niin tuntuu kahta kauheammalta. Mutta koitetaanpa taas aurata tämän Valtterin jäli pois. Tänne tuli oikeastaan sellainen vajaa 10 senttiä lunta. Eilen tuli siitä iltapäivällä puolet. En viitti kovin paljon tällä videolla puhua, kun tämä ääni on tällainen, mutta eikä tästä tule muutenkaan pitkä video, mutta katsotaan nyt, mitä tälle kuuluu. Kuvaan tätä tällä Sony videokameralla vaihteeksi, kun se on saatu kuntoon. Tuli 7 astetta pakkasta. Jätetään se sinne lämpiämään. Käydään siirtämässä tuo auto. Tosiaan kuvaan tällä Sonyn videokameralla. Tämä multa meni rikki melkein heti. Se putosi 30 sentistä ihan lattialle, niin objektiivista pääsi joku irti tai tarttuu kiinni. Mutta Janne
meidän vävy sen sai korjattua sitten, niin kiitos Jannelle siitä. Nyt tosiaan mekin sitten on nää aureja. Oikein kunnon terä täällä takalana. Ei takuulla loppu tällä levyllä. Ei massiivinen. Vähän jää köykäiseksikin tämä levy. Se rupeaa nyt pomppimahan, kun tuota sillä vetää. Mutta se olikin se vanha terä. Se oli kyllä ihan loppu. Ja tämä, se oli tuota, se oli niinku tästä tähän näin, oli se vanha levy. Niin tämä kaikki loppu on nyt tullut lisää tähän korkeuteen. Kyllä mä luulen, että tämä levy terä kestää nyt kyllä oikein tämän levyn loppuihin. Se saa vielä käännettyäkin. Laitan mä tästä. Pitää vielä hetki tuosta jatkaa, niin saa tältä erää sitten tämä.